Liiga.fi viesti sunnuntaina, että Kalpan tehopakki Matthew Maione on äänestetty sarjan seuraajien toimesta kauden 2017-18 viihdyttävimmäksi pelaajaksi. Sarjan sivuilla kirjoitettiin, että kuopiolaisjoukkueessa kultakuuppaa kantava kanadalaispuolustaja vei voiton ylivoimaisella äänisaaliilla. Äänestyksessä annettiin yhteensä yli 15 000 ääntä. Lisäksi liiga kirjoitti uutisessa, että sarjassa ensimmäistä kauttaan pelaava Maione on historian kolmas pelaaja, joka vastaanottaa liigan viihdyttävin pelaajapalkinnon. Aiemmin kunnia on mennyt myös puolustajille eli Ari Vallinille ja Joe Finlaylle. Maione takoi 60 runkosarjan pelissä tehot 15-24 yhtä kuin 39, plus-miinussaldo sen sijaan näytti komeaa lukemaa 17. Erikoissivultamme löydät liigan ottelut, tulokset, taulukot, uutiset ja liigakampanja.